Mitä pitää ja kannattaa ottaa huomioon, kun on hankkimassa uuden sadevesijärjestelmän kotiin? Kannattaa ottaa huomioon sadevesijärjestelmässä tietenkin materiaali, koska sillä on suuri merkitys tuotteiden kestoikään ja niiden helppohoitoisuuteen. Alumiininen järjestelmä Suomen oloissa on hyvä materiaali, eli se ei ruostu niin kuin normaali tämmöinen peltinen järjestelmä, ja tosiaan se on erittäin helppohoitoinen ja pitkäikäinen ratkaisu. Jos nyt sitten hankkii tällaisen alumiinista tehdyn järjestelmän, niin kuinka kauan se kestää? Kyllä alumiinisella järjestelmällä käyttöikä on varmaan siellä 6-70 vuotta, ja tästä syystä me pystytään myöntämään järjestelmälle 30 vuoden puhkisyöpymättömyystakuu. Suomessa on nytkin tullut tosi paljon lunta. Mitkä on semmoiset tarpeelliset kattoturvallisuustuotteet meidän olosuhteisiin täällä? No, katolla täytyy tietenkin olla asianmukaiset tuotteet, eli siellä täytyy olla kulku katolle, jolloin tarvitaan seinätikkaat, ja nuohoja ja huoltomiehiä varten tarvitaan lapetikkaat ja mahdolliset kulkusillat, että päästään piippunuohomaan. Lisäksi tarvitaan lumiesteillä, jolla suojataan kulut ja sisäänkäynnit ynnä muut, ettei lumi tipu sieltä hallitsemattomasti sitten alas. Jos puhutaan vanhemmista taloista, mistä tunnistaa, että siinä omassa sadevesijärjestelmässä on jotain puutteita tai vikaa? Vanhoissa taloissa tietysti sadevesijärjestelmä alkaa huomaan siitä, kun ne alkaa kulmista vuotaan ja alkaa muutenkin ruostua ja maali hilseillä, että siinä vaiheessa kannattaa ottaa asiantuntijan yhteyttä ja pyytää hänet paikan päälle tekemään kartoituksen, että mikä siellä on tilanne ja mitä pitäisi tehdä asian suhteen.